Mä en tiedä, voidaanko yhteistyöstä puhua koskaan liikaa. Siitähän puhutaan paljon, mutta ei sitten varmaan tarpeeksi puhuta vieläkään. Ja se, että mitä me sillä oikeasti tarkoitetaan, niin se on puheaihe, jota voisi tietysti puhua vaikka kuinka paljon ja koskaan ei olisi riittävästi. Mutta yhteistyö, se on mielenkiintoinen asia. Sitäkin me voidaan katsoa kahdelta kantilta. Me voidaan katsoa sitä siltä kantilta, esimerkiksi tuossa kuvassa me voidaan ajatella, että siinä on 3 lasta sisarusta, jotka rakastaa toisiaan niin paljon, että ne halailee tuolla veneen istumalaatikossa toisiaan ja tykkää tehdä kaikki yhdessä. Tai sitten me voidaan ajatella, että siinä on se todennäköisempi vaihtoehto, mikä myös on tosi, eli että siellä on aivan hirvittävä hulina ja tappelu ja ääni päällä. Sitähän se monta kertaa onkin, jos me tehdään puhtaasti niin kuin omista lähtökohdistamme sitä yhteistyötä. Ja jos ajatellaan niin kuin matkailualaa ja Suomea ja sitä, että miten Suomea maailmalle pitäisi viedä, niin kyllä niin kuin valtiollisilla ja Visit Finlandilla on valtaisa rooli siinä, että se tehdään oikein. Ja nyt on ollut tosi hieno nähdä viimeisen vuoden aikana, mitä on tapahtunut. Se on tullut huippukamaa ulos, jolla Suomesta luodaan niin kuin kuvaa sellaisena, kuin Suomesta pitäisikin luoda. Ja sitten taas se niin kuin aito yhteistyö, millä suomalaisia firmoja tänne maailmalle viedään, niin sen pitäisi perustua hirveän paljon laajemmin vielä semmoiseen vapaaehtoinen on ehkä vähän väärä sana, mutta semmoiseen niin kuin täysin avoimeen, spontaaniin yhteistyökuvioihin, jota meillä ei ole ehkä ihan riittävästi. Meillä on paljon niitä esimerkiksi alueellisia hankkeita, mutta silloin jos siinä on aina joku vähän niin kuin julkinen tai yhteistaho tekemässä niitä asioita, niin me hyvin nähdään, että silloin meidän aivot muuttuu sellaiseksi, että me ajatellaan, että kyllä siellä sitten joku toinen hoitaa jonkun asian. Mulla on oma esimerkki toiselta alalta nyt tuohon purjehdukseen osin liittyen, eli koulutusvienti, josta myös nyt puhutaan tänä päivänä ihan hirveän paljon. Kauhean potentiaalia. Sitä on tehty lähes täysin valtion voimin, mutta sitten päätin vuosi sitten, että mitäs jos me tehdäänkin meidän 6 vuoden purjehduksesta sellainen 6 vuoden vientimatka, kun meidän kuitenkin pitää lapsetkin kouluttaa. Täysin nollasta. Nyt vuosi ollaan tehty töitä, me ollaan tilanteessa, meillä on yli 20 firmaa, Finpro mukana myöskin, jonka kanssa nyt suomalaista opetusteknologiaa viedään tuonne maailmalle. Ja vuosi sitten, kun tästä eka kerran rupesi juttelemaan, niin kaikki ajattelivat, että sä oot ihan hullu. Ei tollaista voi tehdä. Mutta kyllä sellaista voi tehdä, kun lähtee vaan sitten tekemään. Ja matkailualalla tämä pitäisi olla sitä, mitä paljon tehdäänkin. Eli alueilla siellä on joku riittävän hullu yritys, joka ei ajattele, että mä kilpailen noiden toisten kanssa. Ja et kun maailmalta katsotaan, niin ei yksikään suomalainen matkailualan toimija ei oikeasti ole kenenkään toisen suomalaisen matkailualan toimijan kilpailija. Ne on jonain torstai-iltana ravintolat naapurissa kilpailee toistensa kanssa. Mutta se ei ratkaise peliä, vaan yhdessä pitäisi tehdä töitä sen eteen, että siellä on niin paljon sitä porukkaa, että ne torstai-illat on kaikilla täynnä ja siihen pitäisi keskittyä. Melontasafarin järjestäjiä mahtuu Suomeen vaikka kuinka monta kertaa enemmän. Hotellejakin mahtuu paljon enemmän. Kaikkia toimijoita, verkkopalveluita mahtuu Suomeen vielä paljon enemmän. Mutta ne täytyy tehdä yhteistyössä. Ne täytyy tehdä sellaisessa yhteistyössä, että kaikilla on aito oikea oma kaupallinen intressi siihen. Tällaisilla julkisilla hanketahoillahan ei koskaan sitä ole, vaan on enemmän se menestyksen mittari on se, että jotain tehdään tai tulee tehdyksi. Kun jokaisen firman näkökulmasta katsottuna se on se laari, joka siellä kolisee tai sitten ei kolise. Ja silloin se ohjautus oikeata kautta.